Hello, I'm Bucky. Ja mun nykyinen paras kaveri kanssa. Tex-Mex keisari. Joo, siis huikkaa jokaiselle kokille. Tänne on sulautettu nyt mustapekat ja valkosipuli, tuorejuustut ja hei, pestyin käsin. Kaikki mitä menee ruokailla gumikordaajat handussa, niin tuosta noin rupeaa kasaan, veivattuu. Varmuneeksi vielä aletaan vähän thai surrabutsaro, joka vähän sakeuttaa ton soosendaalin. Ja sitten tietty laitetaan tänne nämä leikkeet tohon hyvään sopuun. Possut ja kanat, kassut ja bonat. Sitten wax and wet dishes. Yksi työkalu on kaikkein paras, eli tää. Kokki näkee ja näkki kokee. Noin. Peitellään vähän. Puntuu niskaan. Ja mä luulen, että rupee olemaan kohta aika ready. Mun nimi on muuten Don. Kasvo Don Ton. Missäs lady on meidän kaikki? Roskeenestokan kannat ovat tietenkin, ettei kaikki roiskupit. Okei, hyvä. Oikein, hyvä. Moikka!